Seuraa. Laku seuraa. Seis! Eteen! Mars! Mars! Eteen! Hei! Lähin käymään Pakanavaaran suunnassa. Pitää nyt katsoa missä asti sillä käy, mutta ainakin 3 yön reissuja. Tällä kertaa ei ottanut kuin videokameran matkaa ja sitten 2 koiraa. Rinkas on ihan riittävästi painoa. Tän 20 kiloa. Näin alkumatkasta tää polku menee ihan tänne Karekille asti, niin tässä on siihen ihan hyviä maita. On tässä muutama kivikko välissä. Katsotaan miltä ne sitten rupeaa näyttää. Koirat tykkää ainakin. Eti! Mars! No niin, nyt sitten ollaan merkityllä polulla. Tää on tämä Saamenpolun nimellä Sevettijärveltä Näätämön menee. Jaa, sit olisi 3 varttia talvittu ja vielä olisi semmonen, olisiko se 300 metriä tuonne venneilemään pääsee. Ja ihan kiva, rupes tuo mollukkakin lämmittämään pikkusen. Vaikka aika sateisia päiviä ne lupaa, niin yölämpötilat jotakin 4 astetta ja päivällä 10, mutta ihan hyvä kävelysäätö. Pää täällä kyllä kastuu. Huono kunto. No niin. Ensimmäinen etappi on käyty läpi. Tuli paikka ja veneekin näyttää olevan kunnossa. Täynnä vettä. Tulpareikä mennyt tukkoon. No niin, karekkia ollaan soutelemassa. Pikku tuuli täällä on. Sellainen sivumyötäily. Ensimmäinen välitavoite on saavutettu, eli ollaan järven toisessa päässä ja tästä sitten lähdetään loikkimaan pikkuhiljaa eteenpäin. Taas ollaan liikenteessä ja kyllä oli tuo ihan hyvä tuo vene taival tuossa tunnin verran, niin sai jalat vähän vertyä. Tästä on seuraavaan tavoitteeseen Saarijärvelle semmonen tunti, 1,5 kävely. Tässä on ihan kohtua hyvä polku nyt alla. Eli Kirakasta Jankkilaan menevä polku. Nämä pitkokset kyllä kävelty jo vuosikymmeniä sitten loppuun. Heti löytyi tämmönen mielenkiintoinen kivemurikka. Siinä on näkyisi olevan kvartsikiteitä ja tuommoisia onteloita näkyy. Niitä on parempaakin. Täällä on ihan ametistia löytyy. Vähän matkaa tästä eestäpäin mie en ole löytänyt, mutta jossakin on se paikka. En ole tutkinut niin tarkkaan. Leiri on saatu pystyyn ja nyt sitten keittäis kahvit. Mutta kun ne kahvit on kotona, niin täytyy tyytyä teen. Sen jälkeen voisi ruveta paiskomaan onkia tässä lammessa.
Voi pahus niitten kahvia kanssa. Ei ole ensimmäinen kerta, että mulla on jäänyt pois reissusta, mutta teetä aina. Kävin äsken kalastelemassa tuossa. Kiersi koko tämän järven, semmonen tunnin reissu. Pariisi ahventa siellä kävi tökkimässä, mutta ei muuta havaintoa kalasta. Ovi on hiljasti. Nyt tässä iltateetä ja jos laittais kohta sitten yöpuulle. No se on 10:30 kello. Joo, ettei muuta kuin hyvää yötä. Pistää vähän läähättämään tämä Pakanavaaran rinne. Ei tämä nyt jyrkkä nousu, mutta kuitenkin rinkan kanssa niin tuntuu tämä ihan riittävältä. Siellä etsitään sopulia. Etsi. Tuolta lammelta sitä tuli lähettyä semmonen vajaa tiima sitten, tai puolisen tuntia sitten. Alkaa maa vähän oijeta ja puusto vähentyä, eli kohta tullaan tänne Pakanavaaran huipulle. Lämmintä tämä kävely on, vaikka täällä ilma ei ole vissiin kuin jotakin 10 astetta. Tuolla on se ikivanha pyykki. Se on, onko se Ruotsin rakentama joskus 1700-luvulta. Onko vanhempikin? Siellä kaukaisuudessa häämöttää. Tämä on ylempi Vuontisjärvi, tuo saari. Siinä on ihan hyvä pilkkipaikka. No, Ruuhivaara. Siellä on Selkäjärvi ja taustalla alkaa näkymään Norjan tuntureita. Niin kuin täälläkin. Siellä on kovin sateisen näköistä tuolla. Tuo järvi on tässä Pakanajärvi. Tuolla olisi seuraava tavoite tai leiripaikka tuon järven rantaan johonkin. Tällä ei ole minun tieteen mukaan minkäännäköistä nimiä. Aikamoinen laskeutuminen. Ja oikealla ylhäällä näkyy Porijärvi. Alempaa Porijärvi. Tässä on näiden Pakanavaaran huippujen välissä tämmönen mukava rotko. Olen tämän pohjoispuolelta kerran kelekalla ajanut läpi tonne järvelle laskeutuessa, mutta niin. Sanotaanko näin, ettei ole mitään tarvetta ajaa toista kertaa, että oli se semmonen reissu. Kapusta piippailee jossakin kohtaa, eipä satu silmään. Tää on sitten sitä pohjoispuolen lampia. Tuossakin on semmonen lampi, missä ei ole ikinä tullut kalastettua. Tuolla alempana, ei tää kuvassa näkyä, niin siellä kyllä on semmonen pitkä kapea, mistä tulee ihan
puoli kilostakin ahavetta. Keri, tänne. Tule. Nos hilla. Ei niitä ole montaa kymmentä löytynyt täältä, mutta muutamia kuitenkin, että aina saanut suuhun laittaa silloin tällöin. Mustikka alkaa olemaan kanssa ihan kypsää. On täällä nämä muitakin kulkijoita ollut joskus. Kauno 30.10.05. No niin, sitten vaan rinkka pykälään ja jatketaanko matkaa. No niin. Tää on tää alamäkeen meno ja rinteessä vielä. Tämä se on herkkua. Tää on nilkatäkkiä ympäri. Kyllähän se koiralla helppoa kuin neliveto. Sieltä sitä tultiin. Rupes tulemaan vettä, niin pitää panna heti tää majoite pystyy, että ei kamppee kastu tyhjän takia. Kun ei oo mihinkään kiire eikä sen tarkempaa aikataulua. Kivinen on maa, kun ei meinaa tapit pysyä. Siitä hyvä laavuvaate, että tämä voi sitten ihan niin kuin maan mukaan pystyttää joko matalana tai korkeana. Kepit ei tarvi olla mitään ihan määrämittaisia. Pystytys kyllä onnistuu. Vielä kiilalla pystyy. Ja 2 tolppaa. Siinä se on nyt. Ja vielä loppuvirittelitteitä tässä sitten myöhemmin. Ja 2 hengelle ihan riittävä, tai 1 henki ja 2 koiraa. Nyt on erästi vuosikymmen mennyt, kun nämä puut on tehty. Näyttäisi vielä, että on kirveellä katkaistu kiilapäitä.
Tässä on joku vanha jalka-aitta tai joku ollut. No, tossa on vielä pari tolppaa pystyssä. Siinä on ihan portaat veistetty tuohon toiseen tolppaan. Sitten on vähän taiteellista vaikutelmaakin ollut tässä, että joku on kiertämällä ottanut pettuliinan petäjästä. Tästä on noin kilometrin päässä jonkun vanhan kämpän rauniokin. Saa nähdä nyt, satunko tällä kävelyllä siihen lammenrantaan. En muista ihan tarkkaan millä kohtaa se on. Ihan mielenkiintoista kumpareikkomaastoa. Olen kelkalla tämän joskus ajanut. Ei ole varaa poikkimahin lähteä, vaan tätä purovartta alas. Tai ylös, kumpaan suuntaan sitten on liikkeellä. Myöhään keväällä tahtoo vaan niin vesillä olla sitten nämä paikat, että vähän hankalaa kulkia, mutta kyllä tätä pääsee. Tää on selvä hyvä polku menee tässä, niin tämä on vanha Inarijärven järven päästä tuleva polku ja menee täällä Pakanajoen vartta ja tonne Jankkilaan, sieltä Norjan rajalle ja sitten ihan Uutuavuonne asti. Tämä on käytetty paljon silloin 1800-luvulla, kun nälkävuodet on ollut, niin väkeä on mennyt Norjaa tämän polun kautta. Välillä täällä on hienoja maisemia, mutta välillä siellä on kivikkoakin. En ole koskaan kulkenut tätä polkua kokonaan, mutta pätkiä sieltä sun täältä. Se on tainnut olla pilkkinesten leiri. Polttopuita on ainakin runsaasti. Tässä on kai harria tässä järvessä. On kovin matala, etten ainakaan tässä kohtaa rupia heittelemään. Tästä on noin kilometrin verran vielä tuohon alimmalle Porijärvelle. On täällä joku käynyt kalassa, kun tuossa on tuorehko kalan pää. Saanutkin kalaa. Ihan kohtua kokoinen harri on. Eipä täällä tunnu olevan kalaa. Tai ainakaan syönnille, kyllähän täällä kalaa on. Taimenta ja harria ja haukia varmastikin. Tuossa tapasi 3 norjalaista. Ne oli kanoottireissulla, vaikka vähän niin kuin Monssenin jäljillä. Kulkemassa tällä. Samaa valittelivat, että hyvin heikosti ovat saaneet. Että kuitenkin jonkun harrin. Niin kuin näkyy se pää mikä oli, niin se oli heidän saalista. Ovat olleet jo viikon reissussa, eli tätä jokireittiä tulleet alaspäin. Löytypä muuten tutunlainen nuotion pohja. On meikäläinen tässä joskus leireily. Eka reissu tällä alueella, niin olisiko 22 vuotta sitten niin ollut tuleet tossa. Eipä sitä paljon ole enää jäljellä. Komia valkkoporo tulee sieltä kivikkoa yli. Siellä näyttäisi olevan todella komea pahka. On kyllä valtava, 2 metriä. On
on siinä muhkura. Harvoinpa enää tämmösiä nykyään mistään löytää. Tää on sen verran kaukana ja ihan semmosessa suojassa paikkaa. Ei oo kukaan käynyt leikkoissa. Toivottavasti ei leiko. Hyvin kiehu. Säilykepurkki siinä kiehumassa. Makaronia ja jauheli. Huipuli. Ohjeen mukaan tämä pitäisi keittää, mutta eiköhän tämä haudukin tässä ajan kanssa. Pari minuuttia. Niin. Sillä lailla. Nyt tuossa pakettikastike sitten niin kiehahtanut ja pistetäänpä tuonne nuuteleiden joukkoon. Oi, tulee laidat vastaan. No niin, bon appetit. Kyllä täällä nälkä lähtee. Jaha, lakuusta tuli vähän liian kuumasi. Keri nauttii nuotion lämmöstä. No niin, uusi leiri ja uudet kujeet. Kala ei ollut oikein syönnillä tuolla Pakanavarsa eikä Porijärven suunnalla, joten piti tulla semmoisen paikkaan, missä ainakin affenta on. Ja tuossa olisi vähän matkan päässä harria ja affenta ja tuolla taas vähän toista kilsaa Pirunmoisen maaston takana on semmonen, missä olisi taimista. Pitää katsoa, jos illalla kävis vaikka siihen. Niin, käväsin tuommoisen puolisen tuntia tuossa ongiskelemassa ja pari ihan komiaa ahventa tuli sieltä. Tikkuahventa olisi tulossa. Sekä isännälle että koirille. No niin, lähtiä kattoo taimenia. Ja niin kuin sanoin aikaisemmin tuossa, niin
Kivikkoa riittää tällä suuntaan. Tuosta ne vähän tasaisemmat maat, mutta pitäisi kiertää. Ei tämä nyt valtavan paha kivikko ole. Oho. Taimenjärvellä on käyty sitten ja eipä siellä ollut sielläkään liikettä, muuta kuin turisteja. 2 eri porukkaa, toisessa 3 henkeä, toisessa 2 henkeä. Niillä oli ollut muutama tärppi siinä, mutta ei mulla sattunut yhtään kohdalle. Hiljasta on ollut joka paikassa. Ei nyt tullut illalla tästäkään lammesta, eli ilta 10 vähän yli. Josta se jotakin vielä syöpäsis ja sitten pistelis nukkumaan ja huomenna marssis ja soutelis ja marssis kotiin. Koirat on juossut taas itsensä väsyyksiin tällä reisuaikana.